Mä en tiedä, olisiko tämä Skullduggery nyt parempi tässä kuin tämä Intimidation. Toki tällä me saatais Dread-lukua, eli pelottelua korkeammaksi. Se on meillä nyt jo aika korkea. Joten jees, otetaan se. Koska kyllähän tämmönen niinku sadistinen tyyppi, joka on sotinut useamman sodan, painu omin voimin vankilasta ja vannoo nyt kostoa omalle lordilleen, niin kyllähän se pitää olla aika niinku pelottava ilmestys. Meillä on vieläkin varmaan joukot pystyssä. Miksei niitä voi disbandata? Only in friendly area. Älkää menkö sen veden kautta, kun se maksaa rahaa. Tulkaa mieluummin tätä reittiä. Ola has become a constant scourge upon my life. The wild woman is charismatic as a rock, but still seems to find the time to spread rumors about me. Eli... voi vitun aulaa. Ouna levittelee nyt huhuja ja se ressaa mähöstä aika paljon. Mähösen stressileveli paukkuu. Ja kohta tulee lisää kakkaa niskaa ja sieltähän se tulee. Lately it feels like I am constantly being distracted by lascivious thoughts and erotic fantasies. Mitä? Miksi sillä on eroottisia fantasioita? With all the hardships of my everyday life, it is all too easy to lose myself in daydreams and forget about reality. No ei se nyt välttämättä huonoin mahdollinen juttu tiettyä paeta stressiä tuonne erotiikan puolelle, mutta no, kukin meistä on omanlaisemme. These desires are clearly interfering with my life, but what should I do about them? Eli nyt pitäisi sitten katsoa, että miten me reagoidaan tähän. Lisäksi täällä on tullut WhatsAppin kautta kysymyksiä. Peuran puukottaja edelleen pallilla. Kyllä se muistaakseni oli juuri tämä Mähöinen, joka niitä peuroja puukotti. Se oli siitähän se sadisti luonne hälle tulikin. Näinhän se meni. Hän siis nuorena poikana viilsi peuralta kurkun auki metsästysreissulla. Voitaisiin kääntyä katolilaisuuteen, mikä olisi myös edelleen tarjolla. Tämä peli selvästi haluaa sitä, mutta vaihtoehtoisesti me voitaisiin tulla vetäytyväksi, mikä huonontaa meidän diplomatiaa ja mitäs muuta. Ja kun se oli tossa. Stewardshipia. Mikä on meidän paras kyky? Se on vähän huono homma sekin. Mutta en mä kyllä katolilaisuuteenkaan halua kääntyä. Kyllä tästä on tullut jo niinku periaatteellinen asia. Paavia ei kumarreta. Sitten voi pelata riskillä. Eli puraa vaan hammasta yhteen ja koitetaan kestää. Sitten jos 5 vuoden päästä on stressiä, niin tulee uusi mental breakdown. Mutta Mähönen on sen verran kova jätkä, että ei se pienistä välitä. Lähdetään vaikka mettälle. Hirvi mettälle, niin se lieventää tota. Kyllä. Onko tuolla nyt itsenäinen alue? Ei. A curse undone. Onko Bohemond kuollut? On. Mihin se kuoli? Internal injuries. Sisäisiä vaurioita. Se on ollut pahasti loukkaantunut. Siltä on leikattu käsi irti. Ja häntä ei enää ole, mikä laskee meidän stressiä puolestaan alas. Hyvä. The twists and turns of fate have not always been to my advantage. No ei todellakaan.
God knows that I was cursed the day I met Duke Bohemond. Today, however, that curse has been lifted. Fate has smiled upon me and brought the vile knave to his grave. Kyllä, ja näähän oli muuten vielä serkuksia. Mutta serkkupoka on nyt mullissa. Tää on ilon päivä. You're no longer overwhelmed by stress. Hyvä. Ja kuka on meidän tämänhetkinen lordi? Asklettin. Joka ei ole... No on se meidän samaa sukua. Se on tota Hautaville haaraa. Ei lähdetä vielä tuohon murhahommaan, mutta yritetään parantaa välejä siihen, niin se ei nyt ainakaan enää vees meiltä maita. Ja nyt se tekee meistä varainhoitajansa, ei enää marski. Katsotaas. Jep, me ollaan tuolla pallilla. Täällä on muitakin tämmösiä iloisia hahmoja, niin kuin tää Maltan Grave Robert. Joka on myös meidän serkku. No niin, nyt saadaan laskettua toi armeijan veks. Saadaan vähän parempaan kuntoon. Toi talous kasvaa kyllä todella hitaasti. Ja rekki ja Calabria on nyt sitten tietty kasvanut suuremmaksi. Call to war. To the Blathering Mahone. No I call... Eli ketäs vastaan nyt sitten? Kairuan. Täältä oltais hyökkäämässä ilmeisesti tonne Tunisiin ja tässäkin on sota, johon pitäisi liittyä. Taas menetetään tuota feimiä, jos kieltäydytään. Eli käytännössä pakko mennä mukaan ja toivoa, että ne ei tuu Sisiliaan riehuu. Tuo oli nyt hiukan huono liittolainen ehkä tää Tunis. Varsinkin kun mulla ei ole niinku resursseja lähteä niitä hirveästi auttamaan. Sen sijaan näitä vastaan mä voisin aloittaa kyllä sodan. Niille ei olisi liittolaisia nyt. Vai joudunko mä aloittaa sit sodan näitä vastaan? Mä en tiedä, voinko mä nyt julistaa sotaa. Voisin ajaa myös Oulan vaateita. En tiedä, miksi haluaisin näin tehdä, muuta kuin parantaakseni välejäni, mutta se ei varmaan hirveästi auta. Mutta ei tosiaan voida aloittaa sotaa, koska... En oikeastaan tiedä miksi. Se varmaan liittyy siihen, että se on jo sodassa tuon meidän yhteisen lordin kanssa, niin tässä ei ole hirveästi chanceja tehdä mitään. Meidän lordi nostaa lakeja. Siellä on jo toi korkea kuunnon oikeus, mikä vaikeuttaa tosiaan sotimista. Mutta me voitaisiin yrittää neuvotella sen kanssa eri vapaus. Eli tässä, toisin kuin tuossa Crusader Kings 2, niin tässä aina lordin ja alaisen suhde on yksilöllinen. Eli jokaista vasallia sitä suhdetta voi muokata tietynlaisekseen. Voi antaa erilaisia vapauksia tai sitten lisärasitteita. Ja tämä on erittäin hyvä ainakin silloin, kun ollaan itse vasalleina. Me voidaan vaatia vaikka mahdollisuutta julistaa näitä sotia tuolla valtakunnan sisällä ilman, että toi meidän lordi voi sitä kiertää. Sehän ei suostu nyt tätä antamaan, koska se on sen kannalta huono juttu. Mutta me voidaan yrittää hankkia huukki, jolla me päästään toteuttamaan itseämme ja lähetetään toi alan tonne meidän lordin hoviin
Katsotaan, josko se kaivaisi jotain ryönää. Mä en nyt muista edelleenkään tämän nimeä. Askleppin. Se entinen oli Bohemon. Se oli paljon helpompi muistaa. Meidän kulttuuri on löytänyt burit. Täällä on tää kulttuuriruutu. Nämä on tämmöisiä juttuja, jotka kehittyy. Tässä tapauksessa me ollaan siis normanni-kulttuuripiirissä, niin vihreällä näkyvät on niitä, mitkä me ollaan jo keksitty. Tämä tuli nyt äsken. Tämä on tämmöiset keskiaikaiset linnoitetut asumukset, ja niitä pystytään nyt sitten rakentamaan. Ja tuossa näkyy ruudulla, mitä hyvää niistä sitten saa, kun sen on kehittänyt. Mä en tiedä, voiko näitä jotenkin vaihtaa. Nähtävästi ei. Ei voi vaikuttaa siihen, että mitä teknologiaa ne kehittää. Ja tuolla ylhäällä näkyy sitten noi aikakaudet, eli nyt eletään tätä varhaiskeskiaikaa vielä. Ja sitten kun tästä on tullut tietty määrä noita kulttuurisia innovaatioita kehiteltyä, niin edetään tänne sydänkeskiajalle ja sitten on vielä myöhäiskeskiaika tuolla lopussa. Mutta siihen menee vielä 100 vuotta, että sinne ylipäätään voidaan päästä. Jes, ei tosta mitään, ei me oikein kulttuurin kehitykseen tietääkseni voida vaikuttaa. Joten nyt tää on taas tämmöstä odottelua tää pelaaminen. Tää on myös huono juttu nyt, jos toi valtaa ton Calabrian, kun... No ei tehdä mitään. Mietin vaan sitä, että jos se vie Calabrian, niin me ei tulla todennäköisesti saamaan sitä ikinä häältä pois. Nyt voi vaan laittaa silmät kiinni ja nauttia tämmöisestä hennosta Rupaduurin musiikista. Mä en tiedä, onko toi mikä. Kato nyt varmaan kitara on, eikä luuttu, joka tuolla takana soi, vaikka kitaraa ei kyllä vielä keskiajalla soiteltu. Ja nyt tosiaan vaan odotellaan, että tapahtuu. Katsotaas, voidaanko me... Voitais pitää bileet tai mennä mettälle. Mikä on meidän vasallitilanne? Molemmat vasallit vihaa meitä, joten pidetään pikku bileet. Se laskee samalla stressiä. Ja sit vois katsoa senkin, että meillä on toi... You have no available spouse. Miksei? Onko näin, että meidän vaimo ei voi olla tuolla kanslerina, koska se ei on... Ritarina. Ei se on ritarina. Nyt mä en taas ymmärrä. Ei kun tää on meidän vaimo. Siis tää on tää Tunisin... Päällikkö. Se on meidän vaimo. No niin. Hyvä. Käynyt 2 kertaa monkumassa, että lähettäisiin auttaa häntä sodassa. Ja... Mähän en ollut vaan, että joo joo. Mutta ei lähetä joukkoja. Kun on mulkku. Nyt mähän on kipeänä. Minkäslainen tämä meidän lääkäri on? No se on aika hyvä. Ihan rauhassa hoitelet. Ja hoidot tuntuu tehoavan, eli alan osaa hommansa. Ja bileet jatkuu. After having spoken over dinner for a while, Mayor Gerald leans over to tell me that he finds it impressive how knowledgeable I am about so many different things. Kyllä, minä olen jokaisen alan mestari. Ja välit paranee tästä huomattavasti, kun... Meidän oma pormestarimme tämmöisen huomion tekee. The feast is dwindling down and I find myself deep in conversation with my fellow
Connoisseur and Sister Flandine. Onks tää isosisko? On. Hän on myös tuolla bileissä. She inquires about my opinion on investment opportunities as a subject she is deeply interested in herself. Eli voidaan parantaa tähänkin välejä ja näinhän me tehdään. Jos me otetaan tää homma, niin meillä on mahdollista aloittaa suhde oman siskon kanssa. Mä muuten voisin jopa lähteä tähän ihan niinku huumorin vuoksi, mutta tää pelitilanne on oikeesti nyt niin paska, että mä en halua enää ruveta sekoittamaan pakkaa tässä kohtaa enempää, mutta ehkä tohon sukurutsaankin vielä joskus tulevaisuudessa päästään, mutta pysytään nyt toistaiseksi tässä asialinjassa. Sieltä taas WhatsAppissa Viikki kirjoitteli, että veri vetää mettälle. Kyllä me mettällekin mennään, älä pelkää. Ja tapahtuu se pahin asia, mitä bileissä voi tapahtua, eli viini on pilaantunut ja sitä ei voida juoda. Me voidaan tarjota kaikille viiniä, se on vaan pirun kallista. Mut sit saatais kaikenlaista hyvää, tai sit voidaan käyttää arvovaltaa ja kaikki pistää vähän rahaa ja meille jää yli. Eli kassaan tulee 15 kultakolikkoa ja kyllä me nyt vaan rahaa joudutaan tässä kohtaa keräämään. Ja juhlat meni hyvin, kaikkien vasallien mielipide meistä paranee parilla kymmenellä, joten ei vielä ole ihan pusan puolella, mutta melkein. Aika vaatimattomasti on pukeutunut tää meidän kreivimme. Katon vaimonkin tilannetta, mutta en mä kyllä tonne uskalla lähteä sekaan. Ja nyt jos me halutaan nämä alueet itsellemme, niin me joudutaan julistamaan todennäköisesti sota tonne. Ja kun me voidaan julistaa ollenkaan sotaa. Me tarvitaan se salaisuus. Ja Alan kuoli. Tarvitaan uusi vakoja mestari. Tilalle nousee Ganatapir, joka menee jatkamaan edeltäjänsä hommia. Ja oliks toi Alan nyt sit sama kuin meidän hovilääkäri? Kyllä. Joten tarvitaan uusi. Oula on näistä paras, mutta sitä en uskalla lääkäriksi kyllä palkata. Se on aika... Voi Oula. Eikö me mitenkään saa olla kavereita? Ei me voida olla. Lisäksi meitä vastaan on luotu factioni. Mutta ne on vaan noita talonpoikia, eli ei pitäisi olla mitään suurta hätää. My old self. No siitä se pukeutuminen johtui. Mähän ne oli kipeänä, niin sen takia se käytti tuommoista riepua. Mutta nyt ollaan terveitä, joten ei hätää. Rohkeana kumminkin biletti kuumeessa. Defeat. Noin. Meidän vaimo menetti maansa. Meillä ei ole enää vaimo hallitsijana, mutta nyt vaimo todennäköisesti tekee näitä. Ei, miksei se tuu tänne? Tätä mä en niinku tajua. Sen pitäisi tulla tonne meidän aivan, se ei ole meidän hovissa. Meillä on ollut etäsuhde, mutta nyt tuotetaan vaimo tänne
Sisilian puolelle, niin se ehkä suostuu mennä tonne auttaa meitä hallinnoimisessa. Kyllä. Ja se myös vihaa meitä, mikä on aina hyvä merkki. Koska hän ei ole ikonoklasti. Katsotaan, suostuisiko se kääntymään. Ei, meinasi jo painaa väärää nappia. Ei suostu kääntämään. No ei sitten. Every nook and cranny. A dark night can truly make the shadows in my castle's hallway come alive. The perceived risk for unsanctioned visitors rise ever higher for every unguarded corner spotted. If I alone can see this many faults, imagine what more people with similar perspective would do. Eli linna tuntuu pelottavalta paikalta. Joka puolella pyörii mahdollisia salamurhaajia ja vakoja. Voidaan palkata ihmisiä turvaamaan tota linnaa tai sitten luottaa omaan intuitioon ja intriigitaitoihin ja valitaan se, se parantaa meidän puolustuksia. Eli linnasta tulee parempia. Noitten nostoväen määräkin nousee pikkasen. Ja vaimosta puheen ollen, niin sä voit auttaa meitä tuossa intriigissä. Saadaan se kyky paljon korkeammalle ja todennäköisemmin onnistutaan näissä meidän juonissa. End of war. The Tunisian claim on Judicadu of Cagliari has ended. Niin, eli toi Cagliarin sotakin sit loppu. Kyllä vähän sylettää toi alueiden menetys tuolla puolella. Jotain täytyisi tehdä, mutta mitä? En tiedä, saataisiko me naitettua tälle. Mut meillä ei ole omia lapsia vielä, niin ei me saada edes naitettua. Et voisi tommosen niinku avioliiton kautta yrittää noita perimyskuvioita vähän parannella. Halusin tätä katsoa, eli se on sodassa toi meidän lordi. Beneventoa vastaan. Ja siellä käy muslimit tai saraseenit ryöstelemässä. Sillä se voi olla vähän heikoissa asemissa, mutta ei tarpeeksi heikko, että voitaisiin tilanteelle vielä tehdä mitään. Tää ei löytänyt tää Tabiri nyt mitään salaisuuksia, mutta jatka etsimistä. Ehkä sieltä vielä jotain löytyy. It has come to my attention that some local commoners are moving to Trani, the capital of my liege, Duke Askledin. Locals newly settled or not praising me can surely do no harm to his perception of or me. Eli me voidaan lahjoa ihmisiä, jotka muuttaa tuolta Sisiliasta tuonne meidän lordin hoviin, jotta nämä puhuis meistä hyvää. Se maksaa 15, mutta mä teen tämä. Yritän nyt parantaa välit tohon semmosiksi, että oltais turvassa ainakin ylimääräiseltä riistolta. Se aika hanakasti toi se edeltäjä, nimittäin napsi noita meidän maitani. Ei lähetä tohon samaan.
Täällä olisi tää kiduttajalinja, joka olisi kova. Mutta tässä tilanteessa tää on kyllä meidän linja, tää juonittelija. Löydetään helpommin salaisuuksia ja pystytään paremmin tekemään murhia, joten sillä mennään. Nyt me voidaan myös väärentää noita huukkeja, eli mistä se löytyy? Niin se ei tulekaan tätä kautta. Me voidaan varmaan itse sitä huukkia väärentää, vaan sitten se tulee sen meidän hovi vakoojan kautta. Ja nyt tuli joku factioni meidän lordia vastaan. Vapaus faction, eli yrittää laskea noita. Kruunun lakeja. Me voitais periaatteessa liittyä tähän, mutta täällä on vaan 400 ihmistä. Meidän lordilla on 700 ja sen lisäksi sillä on aika hyvä liittolainen. Puhutaan jostain 1400 joukosta. Ehkä meillä olisi 700 plus 400, niin se ei kyllä vielä riitä. Ja meidän joukot on varmasti huonompia kuin on suuremman herran. Tämä on kohta saanut lopuun ton salaisuuksien etsinnän. Mäkin lopetan ton meidän lordin mielistelyn ja yritän vähän romansoida tätä vaimoa. Ensin mielistellään sitä ja sitten lähdetään tuolle romanssilinjalle, koska kunnon perillisten saaminen olisi aika tärkeä homma. Ei se tullut nyt tota kauttakaan toi. Salaisuuksia. Tuolla se on Fabricate Hook. Noni, sehän me tehdään. Sitten joku meidän hovista on ilmeisesti vankina. Miksi se on vanginnut Kashimi? Mitä pahaa Kashimi on tehnyt? No, kyllä mä haluan Kashimin takaisin. Se on ihan suosikki kavereita. Ja vanha kunnon Radulf taas ollut vähän pervoilemassa. Mitäs se on tällä kertaa tehnyt? Taas kidutellut palvelijapoikaa. Nyt pysytään tästä hommasta hiljaa. Se kerta meni ihan ok, mutta toinen kerta, niin ei tehdä tästä nyt numeroa. I am no longer satisfied with the regular tortures I have become known for inflicting on my prisoners. I wish to create a masterpiece, a work of art which enshrines anguish and suffering, transcending all that I have done before. However, I can't help but wonder if Salma is a suitable canvas for my great work. Eli iso pyörä alkaa pyöriä. Meidän oma hovi sadisti ei ole enää tyytyväinen normaaliin kidutukseen ja hän pohtii, että josko tähän Salmaan voisi kokeilla kaikenlaista uutta. Ja roolin vuoksi kyllähän tätä turhautumista pitää johonkin purkaa. Ja näin. Mähönen alkaa sitten ilmeisesti tutkia uudenlaisia kidutuskeinoja ja käyttää siinä salmaraukkaa sitten jonkinlaisena laboratorionaan. Katsotaan mitä tästä seuraa. Now that I have my canvas selected, I need to decide what form my masterpiece shall take. I can think of many agonies I would love to inflict upon Salma, but
If I am to create a true masterpiece, I must focus on doing just one thing perfectly. Okei. Okay. Nyt menee aika helvetin synkäksi tää homma. Me voidaan pahoinpidellä se niin pahasti. Ikään kuin varmaan kuoria siltä siis ihoa. Ja silloin me saadaan... Eikö toi Flay nyt ole jotain ihon kuorimista? Mitä se tarkoittaa? Mä en nyt löydä sitä sanaa siis itse. Jos joku englannin taitoinen on nyt siellä paikalla, niin ilmoittelee. No, voidaan joka tapauksessa lähteä tämmöiseen fyysisiin kidutukseen, tai sit voidaan tehdä tämmönen, että tapetaan se suorilta ja menetetään aika paljon stressiä ja muistellaan sit vanhoillakin päivillä vielä tätä kidutusta. Tai voidaan rikkoa häneltä toi mieli. Ja se varmaan tekee hänestä tämmösen... No ikään kuin zombin. Ja siellä Horgani huutelee, että kyllä mieli kuuluu murtaa. Mä oon ihan samaa mieltä. Toi... Ihan oikeesti täytyy sanoa, että tuntuu niinku fyysisesti pahalta. Mä tiedän, että tää on peliä, tää ei oo totta. Mutta tommonen niinku... ihon kuoriminen, niin se edes tämmöiselle virtuaalihahmolle ei oikein iske. Ei kyllä tämäkään homma nyt enää, mutta pelataan roolissa niin psykologista kidutusta. In order to reshape Salma's mind, I must first subject her to extreme stress. I should carefully select a method of torture that Salma will be particularly vulnerable to. In doing so, I can ensure that I will inflict the maximum amount of trauma possible. Eli nyt pitäisi sitten katsoa, että mikä on semmoinen elämän alue, jossa voitaisiin tätä Salman mieltä alkaa murtaa. Se voi olla fyysistä kidutusta, mutta Salma on sadisti, joten se saattaa jopa nauttia tämmöisestä hommasta. Ei lähdetä siihen. Me voidaan näännyttää sitä nälkään ja estää siltä unet. Toisaalta se on... se on rehellinen. Mä en tiedä, pitäisikö meidän alkuun nyt lähinnä vaan nöyryyttää sitä. En tiedä. Heittäkää joku ajatus, jos jollain on. Mä näen, että teitä on siellä 5 kappaletta. Laitetaanko se tommoseen nälkäkuurille vai aletaanko heti nöyryyttää? Musta itestä tää niinku nälissä pitäminen tuntuu nyt alkuun ehkä. Kai se nöyryytyksestä lähtee, sanoo Horgani. Ja Viikki tietää, WhatsAppissa kertoo, että fleili tosiaan tarkoittaa nylkemistä. Ja Tuomo huutelee, että nöyryytystä. No, sillä me mennään. Katsotaan, miten toimii. Hienoa, Tuomo, että liityit joukkoon. Mä en ottanut sulle aikaisemmin näistä striimeistä mitään edes sanoa, mutta näitä on tullut nyt joku aika tehtyä. Ajattelin, että saatat olla ihminen, joka näistä myös pitää. There are few things I enjoy more than Flandin's company. No, tää on nyt tää meidän sisko, johon meillä oli hyvät välit, ja he viettävät paljon aikaa yhdessä, ja se vähentää stressiä. Kiva juttu. Mutta ei yhtä kiva kuin Salman nöyryytys.